Tällaisilla kengillä mä olen kävellyt. Nämähän on ostettu 2014 kesällä. Olisiko ollut loppukesää. Tämän mä ymmärrän ihan hyvin, että nämä kengät tästä lähtee menemään. Näin ne kuluu, kun kantapää siitä hinkkaa. Ja täytyy sanoa, että pohjallisiakaan en ole niin hirveästi tässä vaihellut ja näin, että tältä osin homma on kunnossa. Mutta sitten tämä osa täällä. Tämä osa täällä. Mä en ymmärrä ollenkaan, että miten tää voi lähteä niin kuin menee tälleen. Mitä materiaalia tällainen kenkä mahtaa käyttää, että tää menee. Nähään, että tää on ihan tällaista huokosta. Tosi huonoa laatua. Niin kuin näette, niin tää on imenyt oikein vettä sisään ja sukka on koko aika märkänä ja näin. Mun mielestä laatu on tosi huonoa. Puhutaan, että Kuoman kenkä on hyvälaatuinen, kestävä. Mä oon vähän eri mieltä. Mä olen pikkasen eri mieltä tästä laadusta. Niin kuin nähdään, niin nää on ihan lohkeilu ja näillä on ihan normaalisti kävelty. On kävelty kylläkin 1,5 vuotta, kyllä. Nämä on ollut mun käyttökengät, ihan olen kävellyt kaikkia matkoja Lapissa, metsässä, asfaltilla, katolla, antenneita laittaessani olen tällaisilla kengillä mennyt. Tämä materiaali on tällaista haurasta, ala-arvoisen heikkoa, ei kestä. Mutta sitten taas tämä osa täällä. Tämä on taas minun mielestä ihan hyvää. Tämä yleensähän Kiina, sen takia mä nää ostin. Tässä on muuten joku kiinalainen kaveri. No tämä on jostain syystä ihan ihmeen hyvässä kunnossa. Missäköhän niitä oli niitä huonoja kenkiä? Mä oon tainnut heittää ne menemään. Mutta siis yleensähän ne lähtee niinku ratkeet täältä sivuista ja näin. Tää on kyllä tässä kestävä. Mutta mä en nyt ymmärrä tällaista juttua ollenkaan, että miten voi kenkä mennä näin. En ymmärrä. Mun mielestä laatuvirhe. Kuittia ei oo, mutta video on kyllä kenkien ostosta olemassa, missä mä oon tän ostanut ja näin. Nää vielä makso mun mielestä, nää oli 50 kengät. Ja jos ajatellaan, että se on ollut 300 markkaa, niin mun mielestä tällaisten kenkien pitäisi kyllä kestää niin, että tää ei lähde lohkeamaan, vaan se kulutuspinta kuluu. Ennen vanhoina hyvinä aikoina käveltiin kengät, niillä käveltiin oikeasti paljon. Niin ne kulu tasaisesti joka puolelta. Tässä nähdään, että tässä olisi vielä pintaa vaikka millä mitalla, mutta kun lähtee lohkeamaan näin, niin ei tämä nyt tämä toimi. Vai onko tänne iskenyt ranskalainen ajattelutapa, että tehdään mukavia käyttää ja ajaa. Tämä imee oikein kosteutta, niin kuin näette, ja sitten ihmetellään, kun hikuu ihan älyttömästi, kun se tulee se kosteus tänne kenkään läpi. Mutta ennen vanhaan hyvinä aikoina saimme nauttia kengistä niin pitkään, että ne kulu puhki. Ja ne kulu tasaisesti puhki, että ne ei niin kuin lähtenyt tälleen epämääräisesti menemään. Minun henkilökohtainen näkemykseni on se, että tässä tuotteessa on virhe. Ja senpä takia nyt sitten teen tämän videon ja laitan tuonne palautelaariin linkin tähän videoon. Ja jäämme odottamaan, että mitähän nyt mahtaa sitten valmistaja vastata tähän ongelmaan. Käsitykseni mukaan näin ei pitäisi edes tapahtua, mutta on käytetty jotain sellaista materiaalia, mikä ei kestä kulutusta. Ja varmaan perusteluhan tulee nyt sitten sellainen, että
on tasaisempi ja mukavempi kävellä. No mua ei se perustelu oikein nyt sitten tässä kohtaa naksahda, koska kyllä tämän osan pitäisi kestää. Mutta tosiaan kiitostakin täytyy antaa, että nämä osat tässä on kestäviä, nämä on kestänyt hyvin. Muuten tämä kenkä on kuosi. Tuosta on vähän lähtenyt meneen, mutta se ei vielä menoa haittaa. Sen voisi suutarillakin korjauttaa, mutta ei näitä oikein. Tätä osaa ei enää suutarilla korjauteta. Että kyllä täytyy nyt sanoa, että täytyy aika hyvä selitys tulla, että jatkossa kuonamerkkisiä kenkiä tulen ostamaan. Mutta nyt mua kiinnostaisi tietää, että miksi näin?